Sano jotain, Mustafa. Hi, what's up? Tänään tulee olemaan haaste nimeltä 24H. Aion valvoa koko. No kaikkihan tietää mikä on 24H meinaa. Katsotaan onnistuko vai ei. Se on aina haasteita on haasteita. Shit, ihmisiä. Vittu tolla siis tää kamera on kova. Hei. Tervetuloa Mamujen keskusleiriin. Joo, tiedät, täällä on paljon mamuja. Hetihän näkyy, heti. Antti. Hi. Hello. Tää on kova työntekijä. Tää nostaa meitä mamujen päätä se ifiksessä. Kello on pian 12. Aion tehdä ton, mikä olikaan 24H haasteen. Kuten huomatte, olen varautunut tässä. Tästä tulee pitkä yö. Joten katsotaan jos mä kestän. Haaste alkaa käyntiin nyt. Kuten huomaatte, Aimeli käy autoa. Kello on pian 3. Alkaa pikkasen väsyä. Joten ees, legendajuoma. Mennä jonne. Joten tästä pian rupean menemään kävelyllä. Koska jos on sisällä, niin alkaa väsyä. Ja pelkään, että nukun. Niin. Tossa nyt. Tää on ohjelma nimeltä All Digitals. Ja siinä lukee Canadians are nicer than Americans. Yritän nyt katsoa kaikenlaista videoita, että aika menee nopeasti. Kuten näette, kello on pian 3. Ja väsy iskee. Kello on 3. Tässä kävelemässä. Samalla kuuntelen tää legenda. Hei, kill it. Vittu kun on pimeä. Tarkoitus on niinku saada sen haasteen onnistumaan. Muuten kaikki on silleen, herra Nutella ei ole niin kovaa kuin luulee ja näin, vaikka itekin sanoo aina, että herra Nutella on elävä legenda. Todistan teille, että mä oon elävä legenda. Niinku muuten näitä kaupasta ei löydy. Straight up from Brazil, my niggas. Oh, tappelu, shit. Oh shit. Jätkä tappelee makkaran takia, shit. No ei ollut tappelu, nää vaan tönäs toisiaan. Shit. Valkonen ja... God damn. Ja. No niin. Kello on 3. Kello on 3:30 pian. Siis kello on 3:30. Ja on vielä hereillä, eikä nukuta. Kello on 5. Kuten näette, kello on 5. Edelleen hereillä, pikkasen alkaa väsyttää. Still in it, haasta yhä pystyssä. A.k.a. Nutella. Tässä YouTubesta menet katon kaikenlaista niin kauan kun pysyy hereillä. Mä en halua pettää mun fani. Mä en halua pettää. No, I do not want to disappoint my fans. Mä en halua, että mun fanit pettyy. It's like, ne on silleen. Joo, siis on 24H. Joten miksei nukut ja näin. Väsymys. Kello on niin.
Kello on pian 6. Ei vieläkään nukkunut. Käy heittelee. En tiedä, puoli tuntia. Sellaista se on, kun moni nukkuu ja vähän heittelee. Sellaista mä oon, herra Nutella. Legenda-äijä, vaikka itse sanoisin. Sellaista se on. Mutta mulla on nää fucked up kengät. Ei mitään. Koripallo mukaan. Musiikki. Se on siinä. Pysy hereillä. Pysy hereillä. Niin kauan kuin musiikki. Bang bang. Ei tarvitse mitään. Tässä ollaan. Kuten te näette, on kotona heittänyt tunti ja puoli, melkein itse asiassa ei tunti tai tunnin. Ja kello on jo, kuten te näette, kello on 7. Vielä vähäksi aikaa, eikä edes väsytä vielä. Haaste on vielä meneillä. Nutella pitää oman sanansa. Joten vielä pari tuntia, noin 3-4 tuntia. Sitten haaste is done. Kello on nyt, oisko? 9:30. Vielä jaksaa. Vaikka alkaa jo. On nyt. Mutta gang. Herra Nutella pitää oman sanansa. Enää pari tuntia sitten tää loppuu siinä sitäkin. Final breathe, man. Ja tää on vielä apuna. Futurama. Kello on tasa 11. Edelleen hereillä. Enää 1 tunti jäljellä. Gang. Niin te näette. Tasaan 11. Vielä hereillä on kuullut kaikki maailman musiikit. Kaikki. Ja edelleenkään ei väsy. Joten mä oon mies, joka pitää mun omasta sanasta. Haastaa edelleen en. Enää 1 tunti. Sit sen jälkeen crazy guy is dead. Tää vittu mä se. Joo, alkaa väsyä, mut kumminkin herra Nutella pitää omaa sanansa, joten siinä teille haasteen. Pistäkää alas mitä seuraavaksi haasteen mä tuun tekee, niin mä teen sen. Koska mä oon mies, joka pitää omasta sanastakin. Boom. Haaste on tehty. Kuten aina. Lupasin tehdä se haaste ja mä tein sen, vaikka väsyttää niin paljon, mutta ei sillä voi mitään. Koska herra Nutella pitää omat sanat. Joten jos tykkäsitte videosta, muistakaa tilata kanavaa. Jättää tykkäys, saa jakaa jos haluu. Kuten aina, nähdään ensi kerralla herra Nutellasta terkkuja. Gang.